Tervetuloa Sipa Itkepäälle. Tällä kertaa jatketaan tämä meikä E3 rassailuja ja tehdään aikalle loppuun tällä kertaa. Eli käytännössä tarkoittaa, että vaihdetaan taakse nuo narinahilat, säätään käsijarrut ja katsotaan kaikki muutkin pikkuviet kuntoon katastuksessa varten tästä näin. Mutta aloitetaanpa tuolla narinahilojen vaihalla nyt saman tien. No niin, ja seuraavaksi pitää sitten nämä pultit täältä ottaa. Eli tämä missä ei ole mitään säätöä, tämä pultti ja sitten tuo kamperisäätöpultti pitää avata ihan vaan sen takia, kun nämä pultit kun on tiukalla, niin nämä puslat ei aina tämä tukivarri liikkua tästä oikein ylös, se vääntää tuonne ylöspäin, niin tämä alempi tukivarsi pitää tästä väännettyä alaspäin, tai saadaan tilaa tuo pusla irrottaa tuolta noin, tai siis narinahilaa, niin avatapa näitä vähän siihen. Oi, ja sitten tuo kamperisäätöpultti. Kato, mä löysin lapurin. Mä käytän. Joo. Se on helpompi kantaa kuin tuo meidän tuo iso. Niin. Elähän nyt. Ja poikki. No niin. Entäs sitten? Jää tämä auto tähän. Oli kyllä luja. Oli kyllä luja. No niin, siinä on aika perus, että tuolla on käytössä tuo pultti katki, että aina jos näitä rupeaa vaihtamaan ja aukomaan näitä kamperista pulttia, niin ostakaa varalle uudet tämmöiset pultit, jos pitää saada se auto sille päivälle ajo, kun remppaa tekemässä, niin on tämä pultti pakko olla uusi tähän näin, että muuten ei tule mitään. Että tällä muotoilla nyt kiire, niin se että pitää vaan jättää muuten tämä tekemättä, että tekee muuten valmiiksi, mutta jättää tämä vaan laittamatta, ostaa tuohon uuden pultin tilalle ja sitten auto ajoo sen jälkeen. Mutta se on toinen puoli lähti auki, kun se on näköjään vaihdettu aikaisemminkin. No niin, ja nyt tähän saa ihan hyvin tilaa, kun tosiaan nuo pultit on nyt löysällä ja sitten tästä tämä iso pultti pois ja sitten niin tämä ihme mikä vitun nivel onkaan pois tätä takkaa, niin nyt me päästään hyvin käsiksi lähi narinaheloihin ja ainakin on sen verran tuntunut, että on se milliväliä, että ei se nyt aivan ototon niin välykset on ollut, mutta se on katsastettu ja tosiaan katsastusmies. Vaikka oli kaikkia muuta katsosmies, vaikka oli kaikkia muuta vikkaa löytynyt autosta, niin ei näitä väliä narinaheloja siitä ollut löytänyt. Että se taas että katastuksesta auto mennyt lepeen, niin se ei tarkoita, että siinä ei vikkaa olisi. Että nämä monesti jää huomataan, tosiaan ei näitäkään renkaita käänteellä hoksinut tämän välienä, mutta sitä vitumoista narinasta ja nitinästä kuulee, että nämä on välienä. Mutta tosiaan nyt homma etenee sillä, että tuosta tuommoisella lukkosokka pukataan auki ja sitten se olisi ne hieno ulosvetäjä, millä tämä otetaan pihalle, mutta mä oon varmaan joku oma patentti, millä näin vetäisin tästä näitä pois, mutta jos ei ole kunnon välineitä, niin suosittelen vuokraamaan tai ostamaan semmoisen ulosvetäjällä, millä näitä narinaheloja otetaan, että muuten voi olla aika vittumaista. No, perkele. No niin. Nyt on lukkasukka pois ja nyt tosiaan voi ulosvetäjällä ottaa vaan
kannattaa vähän näitä hapettomia tästä rapata pois, että niitä tekee jumita ja kun se vaikka VD40 pistää CRCtä tuohon, että se luiskahtaa pihalle. No niin, tässä pataan meikäläisen ulosvetäjä. Tää ei oo sen kummempi kuin sopivan kokoinen putkenpätkä, mikä menee tämä ympärille tässä näin. Ja sit tosiaan tää kirjetappi on just sopivan kokoinen, tai siis kirjetanko on just sopivan kokoinen tämän sisälle. Ja tämä tosiaan pitää olla tämmöstä karkastua kovempaa terästä. Normaali kirjetanko ei riitä, että se oikeesti katkii, kun tää ruppii vetämään. Tää on tämmönen vanha romu Joosen kiristi, missä on karkastua tämä kierre vähän tiheämpi, niin tämä on tähän tarkoitukseen oikein hyvin. Ja oikein jämäkkä tämmönen levy ja sopiva putkinta menee sisälle, niin se on siinä. Ja monesti riittää, että tähän pistää pultia ja vettä pois, mutta niin kuin näkyy, niin äsken kävi tällä, että se alkoi tuo sisäpuoli pullistumaan pihalle, niin piti ottaa tämmönen pikku välikappale, mikä puristaa tätä koko nivetä tästä näin pihalle. Mutta siis tämmönen patentti, tällaisen saa onnistua, mutta jos ei ole mahdollista itse hitsata tai muuta, niin sopivia osia, niin lainataan ostaa sen työkalun, millä nämä vettää pihalle. Otan pöydältä toinen puoli tällainen pois paikalta. Asennuksen helpottamiseksi kannattaa sitten tosiaan tämä putsata kaikki hapettumat tätä sisältä pois. Ja mä tuolla porakoneessa terässarjalla vaan vähän otin hapettumia pois täältä näin. Pyörittelin vähän menemään ja sitten tätä kannattaa vähän lämmittää tätä rinkulaa vaikka tuolla kuumemmalla puhaltimella ja sitten pistää se itse uusi niveli tuonne pakastimeen, niin se menee yleensä sitten vaan tällä pukkaa tuohon sisään sen narin lähellään tuohon noin, niin se helpottaa asennosta hirveästi. Niin mulla on tosi nyt ne pakkasessa. Mä vähän tätä lämmitä ja ehkä hakkee sieltä ja pistää sitten paikalleen. No niin, nyt me voidaan tulla tämä läijää, kun nämä on nämä nivelet täällä. Että sori tosiaan en saanut oikein autettua, että kuinka kävi ne nivelet sujahtaa, että ne kun just loppu kamerasta muistikortti, mutta otin tuolla kännykkäkameran perunakameralla video sitten, miten se onnistuu. Mutta sitten pistääpä tämä palikka tänne seuraavaksi paikalle. Pistän tuo hollille tuonne narin lähellä ja tuolta ylhäältä pulttia. Yritetään se kiinni. Tuo on noin. Pitkä pultti täältä läpi. Se on siellä ja nyt on sitten vielä muuten valmistava. Täällä on tämä kamperipultti meni poikki, niin sitä mulla nyt ei oo tässä vaiheessa, että pistänpä tämä toinen puoli mikä ei mennyt poikki, niin pistäpä nyt tämä toinen puoli vielä kiinni, pikkusen kuparitahnaa sinne. Mä otan tuo merkinkin missä se oli, niin pyöräyttää siihen ja kuparitahnaa tuonne kierteeseen, niin se saa luokkeleita.
noin olisi siellä vaihettuna ja saa hommettua tuon katkenneen pultikin tonne uuden. Hyvän kun tosin käytetty, kun sattunut löytymään tästä ihan vierestä. Ja siellä on kupari tahnaa paikalla, että ne joskus saa vielä uudestaankin auki nuo pultit, että eikä just tuolla katkia nuo. Ja tämän jälkeenhän tuo auto olisi hyvä käyttää suuntaksessa, mutta mä nyt merkkailin kaikki, missä ne oli ja säin siihen, että me nyt ainakin jonkun aikaa, että ei tarvitse suoraan ajaa suuntautukseen niin tuolla ole, mutta aina kun tätä alussa osia vaihtaa, niin olisi hyvä suunnata auto sen jälkeen. No niin, ja tehdään vielä semmoinen, että vaihdetaan jarrunesteetkin, koska tähän autoon ei ole varmaan ikinä vaihdettu jarrunesteitä, niin ihan tämmöstä, ne ei sit näe, mutta aivan ruskeita mustaa kurraa nämä jarrunesteet. Otetaan tuoreet jarrunesteetkin tänne samalla sisälle, kun tässä ollaan värkkäämässä, niin ei turhaan häivinnyt jarrut, jos tulee joku jarru tossa. Ja noita jarrunesteitä vaihtaisi paljastui vielä tämmönenkin homma, eli vaikka on tosiaan tämä jarrukilipi täällä vaihdettu uuteen, mutta täällä on tämä mennyt olimaisen pultin reikä paskaksi ja se jätetty pultti pois, niin tämä on aina heilunut täällä ja hinkannut tonne jarrulevyyn ja tehnyt välillä sellaisia hassuja ääniä. Niin korjataanpa vihdoin tämäkin ongelma, eli mä parasin tuohon reikää vähän syvemmäksi ja kai vedetään vaikka uutta kierrettä tuonne reikään, niin saadaan tämäkin taas tästä käyttöön. Ja tässä tehdään vaikka porausmillään ihan samaan. No niin, ei pärise enää eikä enää ota jarrulevyn kiinni. No niin, ja nyt kun tuo alusta on kunnossa, niin väsätäpä sitten tämä käsijarrutoimintaa. Ja tämä on tosiaan, oli vikana, että se ei pidä kunnolla ja sitten tämä ei lukita tämä käsijarru. Ja mä nyt ihan esimerkiksi vaihdan tämä käsijarru kahva ja pussin tämmöiseen nahkaseen versioon, jonka purkuautossa sain, kun se oli ihan riekaleena tästä tämä pussi ja muutenkin on nyt mukava tämmöistä nahkasta kahvaa hipelle ja nykiä tuossa noin, niin laitoin sen, mutta tosiaan sitten sen takia, minkä takia tämä ei lukittanut tämä kahva, eli ei nyt tällä ulos, niin ei nyt tällä ylös, niin katsotaanpa tuonne alle, eli mä en tiedä kyllä näkyykö se niinku yhtä, että täällä on semmonen pikkunen väkänen täällä näin, eli täällä on semmonen hassu mekanismi sisällä, mikä pitää tämän ylhäällä, ja täällä on semmonen pikku väkänen, onko varmaan joku pyörittänyt näitä säätöruuveja tässä näin, tai pultteja, vajerisäätöpultteja, niin oliko se pikku väkäsen tästä taittanut, ja se sitten antoi se mekanismi luiskahtaa pois täältä ja sen takia se lukittanut. Eli sen takia tämä on lukko, mutta sen kun työsin ne kaikki osat tänne paikalle ja mä tein sen väkäsen lukittamaan sitä kiinni, niin se nyt lukittuu tuo käsijarru. Ja sitten tosiaan se käsijarrun säätäminen, niin siinähän moni tekee heti virhe, että ne koskee ensimmäisenä näihin näin. Ja tämä on ihan väärä paikka säätää käsijarrua näissä, että jos olet näistä säätänyt ja se ei verkkapelaa kunnolla, niin saa ihan katsoa niin peiliin, että missä se vika on. Eli mä tulin katsoa tuonne Pemarin ohjeeseen, miten se menee, koska vaikka mennä Googlella etsiä PMV TIS ja mennä sinne korjausoppaaseen ja katsotaan, miten se käskee se Pemari säätää se käsijarru. Ja tämä hassu, ensimmäisenä kun katsotaan, niin se on tämä hassu tuplapulttihomma, se on erikoistyö, kun saa tämä auki, mutta se nyt saa ährättyä muutenkin. Niin ensimmäisenä löysätään nämä pultit tästä kokonaan, eli ihan sillä lailla löysä, että nämä vairit niin liikkuu tyhjää tässä ees takaisin.
Niin se tehdään ihan ensimmäisenä. No niin, ja sitten kun tosiaan on käsijarruvaireiden pultit tosiaan löysetty ihan löysälle, niin pyörätetään sitten, tai siirretään autoa sen verran, että saadaan yksi pultti tänne kello 6 tänne alaspäin. Otetaan tämä pultti täältä kokonaan veke. Näin, ja tätä pultin kautta nyt päästään sinne tämmöisellä ihan perustalta päin meisillä päästään sinne tuonne käsijarrusäätöruuvin käsiksi. Ja se on vähän ehkä, voi olla vähän haastavaa ekalla kerralla löytää. Sen kannattaa koettaa jollakin lampulla muuta katsella, että missä löytää. Mutta sitten kun se on löytänyt kerran, niin se tällä meisillä kaivelemalla löytää sieltä. Sillain, niin sen jälkeen tämä kiristetään sillä, että se menee käytännössä niin pitkälle kuin se menee, eli kun sitä kiristää, niin se sitten toppaa ja sitten ei tämä rengaskaan pyöri sen jälkeen, niin kiristetään sitä ja se hoitaisi olla, että sitten sen jälkeen kun se menee topattua, niin otetaan 12 hammasta takaisinpäin, eli about kierros, mutta sillä niin kun lasketaan, ottaa 12 hammasta sitä pois, mutta ei sekään niin tarkkaan. Jonkun verran sitä löysää sitä takapakkia. Ja kun se on tehty, niin sitten sen jälkeen vasta mennään käsijarruvaijerin putit kiristämään. Että jos et tätä vaihetta tee, niin se menee ihan vituksi, se ei tule se käsijarru pitämään ja muutenkaan. Ja sitten myös kun tämä käsijarru värkkää, niin täällä mitkä on ne pienet rumpujarrun palat sisällä, niin niitä ei yleensä näihin tarvikkeille, koska tuo käsijarruha ei ota kiinni kuin autollisen paikalla, että ne kuluu hyvin vähän, mutta se mitä näissä menee, niin se mekanismi tällä sisällä, mikä levittää niitä paloja, niin se hapettuu ja ruostuu ja menee jummiin. Ja se käytännössä kaikki se voima, mitä on sellaista käsijarrun kahvan nykäisellä tulee, niin se menee sen ruosteeseen kitkan voittamiseen siitä mekanismista. Niin ne kun uusia tai putsaa ihan kokonaan kaikki ruosteet pois ja kuparitahan, että se oikein nätin liikkuu. Ja sen lisäksi nuo vaijerit jalkaa jumittamaan, niin ainakin on sama ihan uusia atevaijereihin vaihtaa ne vaijerit, niin saa pelaamaan. Eli jos haluat saada kunnollisen käsijarrun, niin uudet vaijerit, mekanismit uudet tai putsaa ja rasvaa ne. Ja sitten tosiaan säätää sillä, että nuo vaijerit löysälle ja tämä tiukalla ja pikkusen takaisinpäin. Ja sitten tosiaan tässä vaiheessa niin kiristetään sillä, että mä en muista tarkkaan, oliko se sillä, että kun on pohjassa, niin ei tapahdu mitään. Sitten kun yksi pykälä ei tapahdu mitään, sitten kun oliko toisella pykälällä pitäisi ruveta pysähtymään ja kolmannella pitäisi olla kiinni. Eli semmoiseksi se säätää ne vaijerit sieltä, mutta mä pistän linkin siihen ohjeeseen, niin se on aika tarkkaa kuvas. Ja jos haluaa, niin sitä voi vaikka jarrudynossakin säätää. Se oli ohjeet, miten jarrudynossa tuo käsijarru säätään kohdalleen, niin jos on semmoisen jollakin mahdollisuutta. Mutta sillä lailla mä Bemarin käsijarrut saa pelaamaan, vaikka monesti tuntuu, että melko murheeryinen onkin nämä käsijarrut, mutta kyllä ne siitä pitäisi kummentua. No niin, ja sitten oli vielä ihan viimeinen homma, eli tänne imuvuohon korjaaminen, kun tosiaan ne päästötteet, ja sehän selvisi heti, kun mä tämän käyntiin. Kävi niin saatana huonosti ja kuului suhinaa imusarjan alta, niin tämä oli tämä huohottimen letku ratkenut, ja ihan järkyttävä imuvuoto tästä näin, että kävi huonosti tämä vehe ja tosiaan päästöt pielessä, niin laitan nyt tuollaisen letkun vaan tuonne tilalle, että eiköhän se mene tämän auton käyttää ihan tuo letku tuolla, kun ei ollut juuri nyt tämmöistä original kumiputkia tänne tilalle. Hop, hop. Se oli muuten firman viimeinen purkki. No niin, ja No niin. pari päivää myöhemmin se on nyt katastettu ja se oli hyväksytysti katastettu ja se oli aika lailla läpihuutojuttu, että hän meinasi eka taas niin sanoa, että se hittasi sinne lamrat lämpiä siinä ensimmäisessä jaksossa, niin taas meinasi olla, että tuo HC, mikä on nyt 70-59, mikä on maailman paras, mutta se oli karoin päälle 100 siinä jonkun aikaa, mitä niin nuo lambdat lämpöisit. Mä sanoin katsoin, että anna vähän aikaa lämmetä, että tosiaan sieltä sitten heräsi lambdat henkiin lopulta. Ja tuli oikeat päästölukemat sinne ja tosiaan iskarit oli hyvät ja alustassa ei ollut väliä ja jarrut oli ihan hyvät ja nyt vähän, no okei, tuossa seisontajarrussa on vähän enemmän eroa, mutta se oli tosiaan kun tämän puolen käsijarrun komponentit vaan puri ja rasvasi ja kaikki ruosteet pois, että se oli sen verran, että se ei tehnyt aluksi yhtään mitään, niin yllättäen siitä oli nyt parempi kuin toista puolesta, mutta se on nyt riittävää. Se on nyt leimattu ja siinä on taas vuosi ajoaikaa tälle vehkeelle, niin
Ei muuta kuin saataisiin talven liikottua tällä vehkeellä, eikä tarvi sitten parempia autoja tuolla suolavellissä huittaa ja hajottaa liukkalla teillä ja muuta vastaavaa. Niin sehän oli onnistunut videosarja ja mä vielä teen yhden jakson tästä, että miten retrofittasin tuon tämän monitoimiratin tähän näin, mutta se sitten pikkasen myöhemmin, että en pistä tähän jaksoon. Mutta